Uutisista hyvää iltaa. Vaxholmin kunnassa asuva sokea sotaveteraani Veikko Virtanen on turhaan odottanut suomenkielistä hoitoa ja huolenpitoa viime syksystä lähtien. Uutiset on yrittänyt tavoittaa kunnan vastuuhenkilöitä viikkojen ajan. Tässä istuu Veikko Virtanen vanhain kotihuoneistonsa sängyn laidalla Vaxholmin kunnassa. Hän on sokea, sotaveteraani ja leski sitten viime syksyn, johon saakka hänen vaimonsa Vieno hoiti hänen asioitaan, oli silminä ja osasi ruotsin kieltä. Tänä vuonna 90 vuotta täyttävä Veikko toivoo pääsevänsä suomenkieliseen hoitokotiin, mutta asiaa on Vaxholmissa vetkuteltu ja väännetty. Kyllä pikkuhiljaa menee iltaan, mutta kyllä se on aika vaikeaa. Minusta se kuulostaa erittäin epäinhimilliseltä, että joutuu olemaan tällaisissa olosuhteissa, kun pitäisi pystyä viettämään ne viimeiset elinpäivät ehkä hyvin rauhallisissa ja semmoisissa olosuhteissa, että tuntee, että hänet hyväksytään siellä ja saa sitä hoitoa, mitä tarvitsee. Helena Kivisaari on perehtynyt ruotsinsuomalaisten vanhusten asioihin jo vuosikymmeniä. Nyt suomalaisvanhusten oikeuksia suomenkieliseen hoitoon ja huolenpitoon on tuoreilla lainmuutoksilla vahvistettu ja muutokset koskevat myös Vaxholmin kaltaisia kuntia suomen kielen hallintoalueen ulkopuolella. No mistä luulet, että siellä Vaxholmissa kiikastaa? No, vaikuttaa vähän siltä, että ei tiedetä tästä uudesta laista. Ja nythän pitää vielä pitää mielessä myöskin se, että sosiaalipalvelulakiin on myöskin tehty lisäys koskien tätä asiaa. Eli siellä sanotaan, että kunnan on huolehdittava siitä, että sillä on palveluksessaan suomenkielistä henkilökuntaa silloin, kun sitä tarvitaan. Kyllä minä toivoisin kovasti, että tulisi joku muutos tähän elämään. Tämä käy niin kauhean vaikeaksi, kun ei minkäänlaista ole. Eikä minkäänlaista toivoa, että siihen tulisi. Kyllä minä toivon kovasti, että muutosta tulisi siihen. Mutta eihän minä voi tehdä mitään muutoksia. Minun täytyy vaihtua vain, että se tulee jostain ulkopuolelta. Vaxholmin kunnalla on ollut aikaa hoitaa Veikko Virtasen asiaa viime vuoden elokuusta, kun anomusmuutosta suomenkieliseen hoitokotiin jätettiin. Sen jälkeen asia on selvitetty. Veikko Virtasen poika on jättänyt isänsä asiasta valituksen hallinto-oikeuteen. Uutiset on useaan otteeseen tuloksetta yrittänyt tavoittaa kunnan sosiaalitoimen vastaavaa Susan Erikssonia viimeksi tänään iltapäivällä. Det verkar som att hon har stängt av sin telefon just nu. Men hon skulle ju vara där efter klockan 1. Precis. Jag kan tyvärr inte koppla dit. Jag får ett återton här bara. Det verkar som att hon har stängt av den utan att hänvisa sig. Usein sanoo suomeksi, niin sanoo, että puhu ruotsia, en minä ymmärrä sinua, sanoi hoitaja. Niin, minä sanon sitten, että kun